opiskelija Oulun yliopistosta. Opiskelen tällä hetkellä aika täyspäiväisesti. Tännekin tilaisuuteen tuli aika lailla suoraan koulusta. Käväsin mä omalla asunnolla tuolla Kaukovainiolla ja sen jälkeen sitten kiireellä tänne. Mä aloin keskustan ehokkaaksi sen vuoksi, että mä näen, että täällä meidän kotiseudulla ja täällä Oulussa on paljon sellaisia asioita, joista pitää keskustella ja jotka pitää muuttaa. Mä näen, että meidän yhteisiä asioita, tärkeitä sellaisia on muun muassa nuoret, nuorisotyöttömyys, nuorten hyvinvointi, nuorten perheiden hyvinvointi erityisesti. Meidän täytyy myös erityisesti keskustella siitä, että miten me teemme nyt, kun Nokia jätti Oulun, tai on jättämässä Oulun, ja muuten iso ovi. Emme me minun mielestä voi ajatella niin, että me saamme yhden ison uuden Nokian tilalle. Mun mielestä meidän pitää ajatella niin, että me luomme edellytykset kunnallispolitiikalla sille tuolla valtuustossa, että me poistamme esteet yrittäjyyden tietä, niin kuin itse meidän arvostettu puheenjohtaja juuri sanoi. Luomme yrityksille mahdollisimman hyvät toimintaedellytykset, jotta me saamme uusia startup-yrityksiä, innovaatioyrityksiä, jotka vievät tätä meidän aluettamme eteenpäin. Yksi todella tärkeä juttu, mistä mä olen huolissaan, on se, että vaikka tutkimukset tällä hetkellä osoittaa toista, tutkimukset sanoo, että nuorten kiinnostus politiikkaan on nousussa. Se varmaan on totta, mutta kyllä se on kuulkaa hyvin lähellä nollaa edelleen. Nuorten kiinnostus politiikkaan on hyvin lähellä nollaa. Mä näen sen kouluelämässä, koulukaverit saattaa sanoa mulle, että no joo, ei mulla nyt oikein hirveästi kiinnosta, että kuka siellä on päättämässä, kuka siellä on puhumassa asioista ja niin edelleen. Tai ne saattaa sanoa, niin kuin mä saatan hyvin kuulla mielessäni, että kyllähän se Oskari muuten on ihan mukava ja terve mies, mutta se lähti nyt politiikkaan. Mutta mikä tässä on siis se ongelma? Politiikka, se tapahtuu siellä jossain, ainakin nuorista tuntuu tällä hetkellä. Se tapahtuu siellä jossain, eikä mitään oikeastaan lupauksesta huolimatta edes tapahdu. Kysymys kuuluu siis, tehdäänkö mitä luvataan. No, minä näkisin, että jonkinlainen lääke tähän asiaan olisi se, että ihan todella avointa vuoropuhelua meidän ehdokkaiden ja teidän hyvät ihmiset välillä siitä, että mitä tehdään näille tärkeille asioille, jotka on meille kaikille tärkeitä. Miten se tapahtuu? Tulkaa tuolla kadulla, kun näet tässä tilaisuudessa nykäisee hihasta, että hei, jos ja kun sä sinne pääset, niin tämä asia täytyy hoitaa kuntoon. Okei, me keskustellaan sitä asiasta, soittakaa meille ehdokkaille ja niin edelleen. No sitten, kun valtuustoon lähdetään niitä asioita hoitamaan, älkää jättäkö siihen, vaan ottakaa vielä yhteyttä. Kuulepa Oskari, miten sinä silloin sanoit, kun mä sanoin siitä asiasta, että tämä pitää hoitaa kuntoon, mitä sä nyt oot tehnyt sen eteen? Eli tässä tilanteessa me päästään siihen, että saadaan aikaan hyviä tuloksia. Nuorille ja kaikille ihmisille tulee semmoinen tunne, että politiikka on juuri sitä, mitä se kuuluukin olla, asioiden hoitamista, ei mitään muuta. Ja se on tärkeää, siitä meidän pitää olla kaikkien kiinnostuneita. No, mulle soitettiin, että pian Oskari, tai aikaisitko pitämään täällä puheen. Ja kertoisit siinä samalla, että miksi olet juuri keskustan ehdokas. Ja mä halusin liittää myös siihen samalla sen, että miksi mä olen keskustalainen. Juha omassa puheessaan otti hieman samalla tavalla näkökulmaa tähän asiaan, kun minä aion ottaa sen samalla tavalla. Eli keskustalaisuus on mielestäni ihmisyys, kestävä talous ja realistinen luontosuhde. Se kolmi on aika lailla tasapainossa. Ja me keskustalaiset haluamme tarjota kaikille lähipalvelut. Kestävän talouden nimissä me kuulutamme järkeä tähän hallituksen kaavailemaan kuntaliitoshommaan.
realistinen luontosuhde tarkoittaa sitä, että me ymmärrämme sen, että ympäristöä pitää suojella ja uusiutuvaa energiaa käyttää, niin kuin meidän puheenjohtaja on siitä puhunut ja näyttänyt käytännössä, että miten se homma toimii. Mutta me ymmärretään samalla se, meillä on realistinen luontosuhde, että meidän pitää hyödyntää tehokkaasti myös näitä luontovaroja, että talous toimii kilpailukykyisesti. Eli kiteytettynä ihmisyys tarkoittaa keskustalaisuudessa sitä, että ihminen on vastuussa itsestään, mutta jos ei pysty sitä vastuuta kantamaan, niin sitä vastuuta ei voi myöskään täysin ulkoistaa yhteiskunnalle. Kestävä talous tarkoittaa sitä, kun Alkio sanoi, mielestäni se oli Alkio, että kannatan elinkeinovapautta, en keinotteluvapautta. Ja realistinen luontosuhde jätetään, niin kuin Juha sanoi. Juha taisi sanoa sen kestävän talouden kohdalla, mutta minun mielestä se passaa myös tähän. Jätetään tilaa parempana jälkipolville kuin se on. Hyvät ystävät, tätä siis keskustalaisuus on. Mä olin tuolla keskustanuorten neuvottelussa Kokkolassa. Siellä kuulin tämän keskustanuorten sloganin, joka on kohtuullisen luonnollinen. Mun mielestä keskustalaisuus on aika pitkälle tätä. Se on luonnollista kohtuullisuutta. Kohtuullisuus näkyy joka asiassa. Hyvät ystävät, ei mietitä galluppeja. Ei mietitä sitä, että tuleeko uusi jytky johonkin suuntaan. Vaan kerromme ihmisille, että on olemassa vaihtoehto tämän keskittämisen ja kiireen keskellä. On olemassa vaihtoehto, joka ei jätä ihmistä pulaan kauas palveluista ja muista avuista. Eikä toisaalta ulkoista ihmisen vastuuta yhteiskunnalle. Tämä vaihtoehto on keskustalainen vaihtoehto. Hyvät ystävät, olen siis Oskari Jaara, 21-vuotias Ylistä kotoisin ja ensimmäistä kertaa ehdolla. Kalevan toimittaja soitti tuossa pari päivää sitten ja kysyi, että miten sä poika noin nuori, voitko sä, että sä pärjäät siellä sitten, jos sä pääset kaupungin valtuustoon. Niin mä sanoin, että mä oon nuori ja mulla ei ole paljon kokemusta, mutta mä uskon niin, että mä sitä kokemusta saan, mä opin koko ajan lisää. Mulla on semmoinen tapa, että mä sanon rohkeasti sen, mitä mä ajattelen, ja mä vieläpä ajattelen ennen kuin mä sen sanon. Ja se kokemus mielestäni kanttui sillä tavalla, että koulukaverit sanoi mulle, ne on sanonut monta kertaa pöydässä, ne nimittäin tietää, että mä oon ehdokas, se on ihan nyt hyvä juttu. Ne on sanonut monta kertaa kahvilassa tuolla yliopistolla, että kuulepa Oskari, meillä on hyvä idea, että miten me saadaan susta poliitikko, joka osaa asiansa. Me ollaan joka kerta eri mieltä, jos sanot jotakin. Me ollaan tahalle eri mieltä, että sä joudut perustelemaan sen, mitä sä sanot. Ja osaat sitten jossain tentissä sanoa sillä tavalla, että kansa uskoo ja ymmärtää. On muuten viisaita koululaisia,
Hyvät ihmiset, mä en ole ylpeä itsestäni ja saavutuksista